Lars Wilhelm Svannikirji rihkurajat lemmusmiltä. Mun mielestä huikelteluskirji mä monen lohkan olujekin haiki. Ja tällä keltelus mun mielestä on tällä huissaama. Ja sama da kuin mua hiramasit. Tällä tämän pirraa kun pauhkalit puolu tavi ruosas saamikoulussa. Ja tällä mun mielestä hui takkar samaskirja ton toutta hiedja hohtlaakki jo ne saatse saamiskelma tuolla ei tahkat. Just haikkuses kelmusit. Ne no mun mielestä hui samaskirja länsä hui puoli kiellovan kirjis hui kähpäs lohkat. No että mun kuin hainas lokasin tämän kirji. Ja sahtankin lohkat vähäs. Rabisti tappi lohkat ohta. Aasaajan kirjis mi muistella vähän kirjisistä aluvirra. Kai tuoltei iluin, kun juurlei talvuun olles polles jafku. Här är NRK Dagsnytt. I lähveltjelkan pahtari, kun Juhan ruonaa kiirona vai tottara kuului. Orudeko lystyi kiirona kuului vuodjan, kovui skuttermaavia ala. Mutta puolessa lohkissa on sahta jorkkien taavas tottari, kun maavi ala olli. Puoliset äikilä kautnan varaa skutterluottiima kuude sähpävakki. Puoliset tiedii hahtele bitchan odda vatsa iämiltä ja sotta alhki huhti luottit, jos son ainlää vaaris. Tuolla kähtes saakait meiltä kallikin loginar helikoptera main läht leggatoutan kamerat asalastit ohtsamparkkus otne. Puoliset naudes siis läht puorit veilos vuoda kautnas suu päivimiltä. Mi mahtsat ko adjot äänet tieduiha asis. Kai viedjali lasi kaafe. Tän botta ko jotke ära ollaisikon. I aikon häädiske ejas tiedihit. Lei aippas vissis että juur valta suinna oktavuoda just i kaunahalla. Saavan tekijä vuori lohkaama.